Jussi Laitinen. Ja minä olen Sonja Julkunen. Aiheenamme tänään on säästäminen. Joten te vähävaraiset, olkaa tarkkana. Ensimmäisenä säästämisen kohteenamme on ruoka. Joten tästä siirrymme katsomaan, mikä on päivän trendi. Olemme saapuneet tänne Itä-Tuiraan seuraamaan paikallista ruokatrendiä. Eli siis minä olen löytänyt täältä asiantuntijan. Anteeksi herra, kertoisitko mitä tänään syötäisiin? Ei maksa mitään. Oikein hyvä. Niin, se on kyllä aivan totta. Eli jos ei ole varaa ruokaan, niin tästä mallia. Sitten pääsemmekin meidän seuraavaan aiheeseen, nimittäin vaatteisiin. Miten voit säästää vaatteissa? Kirpputorit, so last season. Jos lahkeesi jäävät pyöränketjujen väliin ja toista houstasi menee haarus, voit yhdistää ne puuttuvat palaset, kuten minä tein. Jussi on tehnyt kauniit farkut itselleen. Tein itse ja säästin. Ja viimeisenä aiheenamme on sisustus. Kalliiden arvotaulujen sijaan voit tehdä taulut itse tai laittaa lapsiin tekemään. Et huomaa eroa. Olemme saapuneet tänne taiteilijan Ateneumiin, hänen omaan kotiinsa siis, tarkastelemaan millaista sisustuselementtejä hän voi käyttää sitten. Vinkkejä. Olisiko sinä nyt antaa tähän jotain vinkkejä? No itse olen saanut inspiraatiota luonnosta ja eniten kiehtoo tämä komea eläin mäyrä, eli meles. Tässä on siis taiteilijamme hienoja taideteoksia. Aiheena ilmeisesti mäyrä. Kyllä, tässä mäyrä junan raiteilla ja tässä mäyrä sen luonnollisessa elinympäristössä.